mä aloitin valokuvaamisen kuusi vuotta sitten ö, ratsastusharrastuksen innoittamana ja mä kuvasin silloin lähinnä mun kavereiden ratsastustunteja ja muutenkin kamera oli paljon tallilla mukana. Vuosien varrella mä oon alkanut kuvaa myös ihmisiä ja koiria ja sit mä oon kuvannut juhlia ja tapahtumia ö, ja nyt mä oon ollut neljähan yrittäjänä reilu vuoden. Tosi hyvä. Joo, just vähän nostaa leukaa. Ja mun yritysidea lähti siitä, että kun mä olin pitkään jo valokuvannut, niin sitten mä halusin tehdä sitä vähän silleen, että sit saisi jotain rahaa. Ja sitten itse asiassa mun tämänhetkinen yritysohjaaja ehdotti mulle sitten, että miten sä kokeilisit neljä yrittämistä. No mä oon lähtenyt yritysohjaajaksi sen takia, että nuorten kanssa on tosi kiva työskennellä ja sitten, että mä oon itse saanut paljon apua yrittäjänä, se on ollut ihan kuulan arvoista yhtä paljon kuin siihen antaa, niin myös saa. Eli nuorilta saa esimerkiksi tosi paljon sometaitoihin ja uusiin juttuihin liittyviä vinkkejä, mitä taas sitten aikuisena välttämättä ei tiedä. Kun mä aloitin 4H-yrittämisen, meidän 4H-yhdistyksen kautta järjestettiin koulutus, josta sai hyvät alkuohjeet yrittämiseen. Sen lisäksi mä oon saanut neuvoja muilta 4H-yrittäjiltä, mun vanhemmilta ja mun yritysohjaajalta silloin, kun mä en niitä tarvinnut. Nuoret kaipaa usein tukea aika arkisissa asioissa. Se tärkein asia on se, että nuoret pääsee vähän jutustelemaan ja sparrailemaan omia ideoita ja ehkä semmoista pientä itsetunnon ja tämmöistä niin rohkaisua. Mun mielestä yritysohjaajat vois auttaa vielä enemmän laskujen tekemisessä, kirjanpidon kanssa ja sitten hinnattelussa siinä kohtaa, kun yritys alkaa kasvamaan. Mä kannustaisin sinua lähtemään yritysohjaajaksi sen takia, että jos nuorella on joku erityistaito, joka on mahdollisuus vaikka kaupallistaa, niin tässä on mahtava tilaisuus tukea nuorta hänen omissa päämäärissään.